Raamattu tiistai, raamatullinen ennalta määrääminen. En tiedä teistä, mutta mitä mä oon tätä aiheen ympärillä pyörinyt ja kuullut keskustelua, niin tämä välillä aiheuttaa silleen niin kuin ainakin ajatuksia ja mahdollisesti jopa tunteita. Ajatuksia siitä, että onko oikein Jumala ennalta määrää ihmisiä. Mitä ennalta määrääminen ylipäätänsä on? Onko Raamatussa edes ennalta määräämistä? Mikä homma? Tämä saattaa olla tosi punainen vaate, ennalta määrääminen, tai saattaa joillekin olla tosi semmoinen lohduttavakin, että hei, että mä voin luottaa kaiken maailman tämmöisen kaaoksen keskellä, että Jumalalla on kaikki langat käsissä. Ja tässä nyt nousee kalvinismi, arminialaisuus, mihin helluntalaiset sitten yleensä kuuluu, ja sitten muutkin ja tämmöinen väittelykin aiheiden sisällä. Mutta mä haluan vähän siirtää just meidän perspektiiviä siitä, ennalta määrääkö Jumala asioita, vähän niin kuin, että mitä, koska Raamatussa Jumala ennalta määrää jotain, niin mitä Jumala ennalta määrää. Ja aihe onkin raamatullinen ennalta määrääminen. Me käsitellään yhtä mielenkiintoista, mutta myös mulle ollut vaikea teksti tämän ympärillä. Eli Roomalaiskirja 8, 28 ja 30. 3 jaetta tänään läpikäytävänä. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksen mukaan ovat kutsutut. Sillä ne, jotka hän on ennalta tuntenut, hän on myös ennalta määrännyt, sieltä tulisi ennalta määrääminen, poikansa kuvan kaltaisiksi, että hän oli esikoinen monien veljen joukossa. Mutta jotka hän on ennalta määrännyt, hän on myös kutsunut, jotka hän on kutsunut, hän on myös vanhurskauttanut, mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Tästä tekstistä on tosi paljon näkemyksiä. Ehkä tunnetuin on tämmöinen just tämä kalvinistinen näkemys, että Jumalan katkeamaton ketju iankaikkisuudesta käsin. Jumala valitsee jotkut henkilöt ilman meidän tietämää syytä, jos sellaista edes on, pelastukseen. Ja nämä on ne henkilöt, jotka Jumala on tuntenut, tai voisi ajatella, että ne on Jumalan ennalta rakastamat henkilöt. Ja Jumala sitten kutsuu aidosti. Nehän sitten vanhurskauttaa, nehän sitten myös kirkastaa, nehän ennalta määrää pelastukseen. Kalvinihan sanoi ennalta määräämisestä, että jotkut yksilöt ovat syntyneet ja tuhoon tuomitut kohdusta asti, heidän tulee kirkastaa Jumalaa heidän tuhollaan. Ja sitä on ajateltu yleensä, että meillä on joukko ihmisiä täällä, nyt tässä on vain yksi lamppu, mutta toimiko ihmisenä, meillä on kasa ihmisiä ja Jumala päättää jotkut heistä sitten nostaa pelastukseen. Kukaan ei sitä pelastusta ansaitsisi, mutta Jumala on niin hyvä, että hän edes jotkut päättää pelastaa. Ja jos hän päättää, jotain hän on ennalta rakastanut, niin sitten tämä ketju kohtaa. Jos sinut on tunnettu, niin sitten myös sinä päädyt kirkastamiseen. Mutta tämä saattaa monilla herättää tunteita, että okei, että eikö Jumala sitten mahdollistakaan pelastusta kaikille? Ja on koitettu niin kuin ajatella, että voisiko tämä ketju katketa jossain kohtaa. Thomas Rainer ajattelee, että ei. Hän sanoo, juuri ne, jotka olivat ennalta määrättyjä, myös kutsuttiin. Tämä jättää vähän tilaa oletukselle, että tämän ketjun lenkkien väliset yhteydet eivät olisi tiukasti toisiinsa kiinnittyneitä, ikään kuin, jotka ovat ennalta tiedettyjä ja ennalta määrättyjä, eivät olisi kutsuttuja, vanhurskautettuja ja kirkastettuja. Eli tämän pitäisi olla katkeamaton. Mutta esimerkiksi arminialaiset on heittänyt tämmöisen ajatuksen, ehkä yleisin on, että ne Jumalan ennalta tuntemat on sellaiset, jotka Jumala näkee tulevan uskoon, ja sitten ne on niitä Jumalan valittuja, joille hän ennalta määrää sitten kaikkea tässä. Mutta sitä on vähän kritisoitu, että hei, että mitä sitten Jumala tarkalleen ottaa ennalta määrää, ja mikä se Jumalan valinta edes on, miten se sopii tähän tekstiin. Toisaalta toi kalvinistinen tulkinta on, että hetkinen, että
Jos Jumala on valinnut vain osan pelastukseen, mutta sitten muualla Jumala on silleen, että hei, kaikki päivät minä olen pitänyt teille syviä auki, mutta te ette tuu ja tehkää parannus. Voi, minkä takia te ette tuu. Ja Jeesus itkee, kun Jerusalem ei tee parannusta, mutta eikö hän ole se itse se syy, minkä takia he ei ole tehnyt parannusta. Jumala ei ole nostanutkaan heitä pelastukseen. Ja tällaista on kritisoitu. Toki tunteet ei voi olla se syy, millä me tehdään teologiaa. Jotkut sanoo, että tämähän on looginen ristiriita. Mutta onko meillä muita vaihtoehtoja kuin tämä? Ja itse en näistä kumpaakaan kannusta. Kumpaakaan en näe näistä vaihtoehtona. Ja näen kolmannen vaihtoehdon. Joten otetaan teksti esiin ja katsotaan, että mitä me saadaan siitä tekstistä sitten irti. Mutta herääkö tämän tekstin ympäriltä ajatuksia? Jos ei, niin jatketaan. Ja onko tämä nyt se, mitä ennalta määrääminen tässä meidän tekstissä puhuu? Mutta meidän pitää varmaan katsoa koko konteksti ja katsoa, että onko se sitten tämä. Ei tarvitse koko roomalaiskirjan kontekstia katsoa. Kontekstihan pitää aina katsoa alkuun, mutta tämä roomalaiskirja 8 on se meidän tärkein olennainen konteksti. Roomalaiskirja 8 alkaa sillä, että ei ole kadotustuomiota niille, jotka ovat Jeesuksessa Kristuksessa. Eli meidän ei tarvitse kuoleman jälkeen pelätä, päästäänkö pelastukseen vai ei, vaan Jeesuksessa meillä on pelastus. Meidät on vapautettu elämään synnin ja kuoleman laista. Eli tämmöinen elämän ja kuoleman vastakkainasettelu me nähdään tässä koko roomalaiskirja 8 läpi. Kaikessa kärsimyksessä, mitä roomalaiset käy läpi, Rooman seurakunta, niin Paavali vie sille toivon ajatukseen, että hänessä meillä on se toivo kuoleman jälkeen. Hänessä meillä on se elämä myös kuoleman jälkeen. Niin henki, joka herätti Kristuksen kuollessa, niin se vaikuttaa myös meissä. Hengen avulla me saadaan elää ja tämä hengen tuova toivo, tämä perillisyys on perusteena ja tukena nyt sitten kuoleman jälkeen. Perillisyys, jotain mitä me toivotaan, me odotetaan sitä, että me päästään siihen meidän ylösnousemusruumiiseen myös ja Jumalan luokse. Ja kuolema ei kosketa meitä. Jos me ollaan Jumalan kutsumat Jumalan perillisiä, niin silloin meillä ei ole hätää. Ja tämä toimii nyt pohjustuksena sille, kun Paavali lopulta pääsee siihen kommenttiin, yhtiin mun lempiraamatun kohtiin, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, jotka ovat Jumalan kutsumia. Ja Paavali puhuu näistä Jumalan ennalta tuntemista henkilöistä. Paavali sanoo jakeessa 17, hän puhuu, että me olemme Jumalan lapsia, ja hän myöhemmin sanoo, että puhuu siitä, että me oikein odotetaan, että me myös kirkastuisimme. Paavali itse, hän odottaa hänen omassa ajassaan sitä kirkastumisen hetkeä. Mutta nämä henkilöt, jotka tässä meidän tekstissä, ne jotka Jumala on ennalta tuntenut, niin ne hän on kirkastanut. Hetkinen, se on tapahtunut näille ennalta tunnetuille henkilöille. Elikkä ehkä meidän ei kuuluisikaan lukea ihan hirveätä teologista latausta tuohon ennalta tuntemiseen, että tämä tapahtuu ennen maailmankaikkeuden alkua siellä jossain. Ei se puhu mistään, siinä ei mainitakaan maailmankaikkeuden alkua, vaan samalla tavoin, kun mä suurimman osan teistä on ennalta tuntenut. Ennen tätä tilaisuutta mä oon teidät tuntenut. Jos mä 2 minuuttia sitten olisin tutustunut, niin mä olisin ennalta tuntenut. Meidän ei tarvitse lukea tuohon sanaan niin paljon hirveätä teologista latausta, vaan ehkä Paavali puhuu niistä tyypeistä, jotka Jumala on tuntenut. Niihin vanhan testamentin pyhiin, jotka on ollut uskollisia, niihin tyyppeihin, jotka on päässyt jo maaliin. Jotain, mitä Paavali itse odottaa itseltään ja muilta tyypeiltä. Hän tietää, että Daavid on noussut. Se on nyt yksi niistä esikoisten joukosta Jeesuksen kanssa. Stefanos, joka kuoli
hän pääsi jo maaliin. Ja nämä toimii nyt jollain tasolla perusteena Paavalille siitä, että miksi kaikki vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Katsokaa, miten näille tyypeille kävi. Katsokaa, heidät Jumala tunsi, he tunsivat Herran, he oli uskossa. Ja nämä uskovat, heidän kohtalonsa oli tämä. Tim Warner toteaa tästä ennalta tuntemisesta. Paavali ei viitannut johonkin luomista edeltävään tietoon Jumalan mielessä. Hän ei myöskään puhunut heidän kohtalonsa ennalta määräämisestä. Hän viittasi niihin, jotka Jumala tunsi henkilökohtaisesti ja läheisesti, kuten Abraham ja Daavid. Ja totta kai Jumala puhuu ennalta määräämisestä. Jumala tietää asioita, mutta ei ole ehkä se, mihin teksti nyt tuossa kohtaa viittaa. Vaan Paavali vakuuttaa uskovia Jumalan lupausten kestävyydestä vedoten maaliin päässeisiin uskoviin. Paavali vakuuttaa uskovia Jumalan lupausten kestävyydestä vedoten maaliin päässeisiin uskoviin. Eli kun me katsotaan taaksepäin ikään kuin historiasta niihin, jotka Jumala tunsi ja jotka on jo kirkastettu, me nähdään, että tämä ketju on katkeamaton. Ja huomattiin, että meidän ei tarvitse ladata semmoista tosi isoa teologista latausta siihen ennalta tuntemissanaan. Ja ehkä me jotain huomataan samaa, kun me käydään tätä tekstiä eteenpäin, kun me puhutaan hänen aivoituksensa mukaan kutsutuista. Tämä on taas nähty siinä, että tämä on se Jumalan aivoituksen mukaan kutsutus on se, että jostain syystä me ei tiedetä ketkä, mutta Jumala päättää nyt nostaa sen Penan pelastukseen, mutta sitten Kalle jääkin vaille pelastusta. Pena nyt pääsee pelastukseen, hän on Jumalan aivoituksen mukaan kutsuttu, mutta Kallelle sitä mahdollisuutta ei annettukaan. Mutta jos me katsotaan vähän tarkemmin tuota vanhaa testamenttia, jos me katsotaan tarkemmin, mitä sieltä löytyy, niin Jesajan kirja, se muutenkin toimii tosi vahvana pohjana tälle roomalaiskasille, varsinkin tälle meidän tekstille. Niin siellä Jumala vakuuttaa hänen vallastaan ja omasta suvereniteetistään. Siellä sanotaan, minkä olen puhunut, sen myös toteutan. Okei, Jumala on luvannut jotain, Jumala puhunut jotain, Jumala sanoo, että minä tulen sen toteuttamaan. Mitä olen aivoitellut, aika tuttu termi, sen minä myös teen. Ja mikä tämä nyt on? Onko tämä jotain salasta, mitä me ei tiedetä? Jumala sanoo, että tuun tekemään jotain, mutta ette tule tietämään mitään. Ei. Ei viivy pelastus, jonka minä tuon. Minä annan Sionissa pelastuksen, annan kirkkauteni Israelille. Jumalan aivoitus on, että hei, mä haluan tuoda pelastuksen maailmaan. Ehkä Abrahamin lupaus, ehkä Israelin restauraatio, ehkä molemmat. Mutta Jumala sanoo, että jos mä haluan tuoda pelastuksen, niin sen mä teen. Ja mun aivoitukset mä teen, kukaan muu ei voi toimia sitä vastaan. Ja Paavali itse asiassa Efesolaiskirjeessä hän tuntuu nostavan tämän saman ajatuksen, mutta nyt tämän Kristustapahtuman toisella puolella. Hän puhuu siitä, mikä on nyt ilmoitettu pyhille apostoleille ja profeetoille. Mikä se on? Että pakanatkin ovat kanssaperillisiä ja yhtä ruumista, osallisia lupaukseen, missä? Jeesuksessa, Kristuksessa. Sen iankaikkisen aivoituksen mukaan, jonka hän oli saattanut Kristuksessa, Jeesuksessa. Tämä ei olekaan joku salaisuus. Jumala päättää pelastaa jotkut, vaan se, että hän tuo pelastuksen kaikkiin maailmaan ja se pelastus tapahtuu Jeesuksessa, Kristuksessa. Sionissa on tuleva pelastus. Ja jos Jumala päättää niin tehdä, niin kukaan ei voi häntä estää. Ja hän myös tekee sen, mitä hän on luvannut. Minun aivoitukset minä myös toteutan. Eli tämä ei ole mikään salaisuus, vaan Jumala on ilmoittanut asian. Ei viivy pelastus, jonka minä tuon. Mahdollisesti Abrahamin siunaus, mistä tässä puhutaan.
Jumalan aivoitus ei ole siis salassa tehdä valintoja yksilöiden pelastuksen välissä, ainakaan tässä meidän tekstissä, vaan tuoda pelastus Kristuksessa, Sionissa on tuleva pelastus. Ja tästä temmaa tosi kivasti, kun me katsotaan ennalta määräämistä muualla Raamatussa. Ne, jotka hän on tuntenut, hän on ennalta määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Okei, ennalta määrääminen tässä meidänkin tekstissä, se ohjaa johonkin, se johtaa pelastukseen, se osoittaa meille jotain päämäärää. Ja tässä meidän tekstissä ei ihan hirveästi avata sitä itse termiä, niin me joudutaan menemään vähän tuon meidän tekstin ulkopuolelle, mikä on sitten Efesolaiskirja 1, missä Paavali puhuu ennalta määräämisestä ja siunauksista. Kenelle Paavali puhuu Efesolaiskirjeessä? Uskoville Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja hän puhuu, kuinka ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumalan Isä, joka on siunannut meidät taivaallisella kaikella hengellisellä siunauksella, missä? Jeesuksessa, Kristuksessa. Niin kuin hän ennen maailmankaikkeuden perustamissa on hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään, rakkaudessa. Tässä tekstissä ei itse asiassa sanota, että meidät on ennalta määrätty Kristukseen, vaan että ne, jotka ovat Kristuksessa, heidän osakseen on tuleva siunaukset. Jos sinä olet Jeesuksessa Kristuksessa uskon kautta, sinulle on tuleva siunaukset. Vähän samalla tavoin, kun jos lentokone vaikka lähtee Helsingistä huomenna vaikka kello 1, se on ennalta määrätty, että lentokone lähtee kello 1 ja menee vaikka Brasiliaan. Mutta sitä ei välttämättä ennalta määrätty, ketkä astuvat lentokoneeseen, ketkä ostaa nyt sen lipun ja sitten astuvat siihen lentokoneeseen. Vaan määränpää ja ehdot on ennalta määrätty. Ja samoin myös Raamatussa ei ole mielestäni sellaista kohtaa, missä sanottaisiin, että Jumala ennalta määrää, ketkä päätyvät Kristukseen. Siellä vaan sanotaan, että jos sinä olet Kristuksessa uskon kautta, niin tämä sinua kohtaa. Tämä on se tie, mitä sinä tulet kulkemaan. Jumala on ennalta määrännyt pelastaa kaikki, jotka uskon kautta tulevat Kristukseen. Se on hänen aivoituksensa, se on se hänen tahtonsa, pelastus on tuleva Sionissa kaikille. Olit se sitten pakana, olit se sitten juutalainen, pelastus Kristuksessa uskon kautta. Ja salainen aivoitus ei vaikuta olevan ennalta määrätä jotkut yksilöt Kristukseen ja jotkut ei, vaan kaikille on mahdollista astua siihen lentokoneeseen ja lippuja on kaikille. Vain määränpää ja ehdot on ennalta määrätty, ei kuka täyttää ne ehdot. Nouseeko tästä ajatuksia, keskustelua? Hyvä, siirrytään eteenpäin sitten. Ja nyt Paavali sitten nämä meidän viimeiset jakeet, tai 29-28, niin hän nyt kuvaa sitten millainen tämä pojan kuvaksi kaltaisuus tai ennalta määrääminen on tapahtunut. Sä voit kuvitella, että tämä on niin kuin semmoinen lyhyt kuvaus tuosta tapahtumasta, että heidät ennalta määrätään pojan kaltaisuuteen, ja nyt vähän niin kuin venytetään tuota tekstiä. Katsotaan nyt vähän, että mitä tämä piti sisällään, tai nyt vähän mennään pintaa syvemmälle. Että että jos sä oot näistä henkilöistä se, joka on ennalta määrätty, niin katsotaan vähän, että mitä sulla on tapahtunut. Että sinut on kutsuttu, sä oot se, joka on sitten kutsuttu, sä oot myöskin vastannut sitten siihen kutsuun. Jos sut on kutsuttu, niin nyt katsotaan, mihin se lentokone matkaa. Sut on vanhurskautettu, sulla on se vanhurskauttamisen välipysäkki siellä Bangkokissa, ja sitten kirkastaminen on sitten se Brasilia. Nyt nämä on ne pysähtymiset, mihin Jumala on sinut ennalta määrännyt. Miten tämä pojan kaltaiseksi on tapahtunut, kun me katsotaan niitä vanhan testamentin pyhiä. Että jos sinut, kun Jumala määräsi pojan kaltaisuuteen, niin mitä se piti sisällään? Se piti sen sisällään sen kutsumisen, se piti sisällään sen
vanhurskauttamisen ja se piti sisällään sen kirkastamisen. Ja he ovat päässeet maaliin ja tämä on heille tapahtunut. Mutta koska ennalta määrääminen on Kristuspohjainen tai Kristuskeskeinen, se perustuu siihen, oletko sinä Kristuksessa vai ei, niin jos sä astut Kristuksen, sä pääset siunauksiin, mutta jos sä astut Kristuksessa pois tai et ole Kristuksessa, niin ne siunaukset eivät välttämättä enää sinuun päde. Ja tämä ketju oli yhteneväinen, kun me katsottiin taaksepäin henkilöä, joka oli päässyt maaliin. Mutta jos me katsotaan nyt ennalta määräämistä tulevaisuuteen, tämän meidän tekstin pohjalta ja näiden löytöjen pohjalta, niin meillä onkin 2 tietä. Joko sä otat uskolla vastaan ne hengelliset siunaukset, mitkä on Kristuksessa, ja jos sä pysyt Kristuksessa loppuun asti, niin sä pääset tähän niin kuin ketjuun. Siellä sitten tulee vanhurskauttaminen, sieltä tulee se kirkastaminen. Mutta jos sä et usko, sä et ole enää Kristuksessa, etkä täytä sitä uskon ehtoa, niin silloin se ketju voi katketa. Voi olla, että sä et ota edes kutsua vastaan, tai sitten kun sä oot jo Kristuksessa, niin sä luovut. Jumala on vanhurskauttanut sut, mut sä et pääsekään sitten maaliin, kirkastamiseen. Ja toisessa Pietarin kirjeessä 2.20 me nähdään tämmöinen tilanne mun mielestä. Hän puhuu tyypeistä, että sillä jos he meidän Herramme, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta, he on tuntenut Jeesuksen, ovat päässeet maailman sastaisuuksia pakoon, mutta niihin taas kietoutuneet ja tulevat voitetuiksi. Maailma voittaa heidät, he luopuu uskostaan, he astuu pois Kristuksesta, niin heidän tilansa on tullut pahemmaksi kuin mitä alussa. Elikkä tämä ketju voi katketa, jos sä luovut uskosta. Jos me katsotaan tulevaisuuteen, niin meillä on 2 tietä ja usko määrää, kumpaa tietä sinä etenet. Jumalalla on hyvä suunnitelma sinulle, mikä on ennalta määrätty, kun sinä pysyt Kristuksessa. Mutta sä voit astua siitä tieltä poispäin. Se, että Jumala tuntee sut, ei välttämättä tarkoita, että sä kirkastuisit, jos me katsotaan tulevaan. Vaan kysymys on siinä, pysytkö sä siinä suhteessa, pysytkö sä Kristuksessa. Juoksetko sä sen juoksun loppuun asti vai ajaako sun usko karille? Ja sitä kautta astut ulos niistä siunauksista. Ja kun me katsotaan tulevaisuuteen, molemmat tiet on mahdollisia. Leighton Flowers toteaa tästä. Paavali ei puhu kirkastamisesta menneenä, päättyneenä tapahtumana viitaten hänen aikansa uskoviin, vaan hän viittasi niihin vanhan testamentin pyhiin. Pikemminkin hän näyttää asettavan heidän kirkastumisen ehdoksi sen, että he kestävät tulevat kärsimykset. Pysykää uskollisena, kestäkää ne kärsimykset, niin te pääsette siihen toivoon. Eli kun me katsotaan tätä meidän tekstiä, raamatullinen ennalta määrääminen, monet on heittänyt sinne ton ajatuksen, että tosta nousee tämä kultainen ketju, mikä pätee kaikkiin. Jumala päättää jotkut pelastaa sieltä pelastukseen ja jotkut hän päättää jäättää pelastamatta. Ja tässä on sitten niiden tämä varma asia, mikä tapahtuu, mikä Jumala tiesi jo tulevaisuudessa, joka tulee tapahtumaan. Mutta huomattiin, että se ehkä luki tuohon tekstiin aika paljon asioita, mitkä ei ollut sille tekstille pakollisia. Ja aiheutti meille muitakin ongelmia sitten muun raamatun kanssa. Sekä tämä, että Jumala näkee tulevaisuuden uskovat, niin sekin vaikutti, että se ei ehkä ollut se paras tulkinta tolle, vaan että Paavali puhuu jo perille päässeistä uskovista, joiden pelastuksen ketju on katkeamaton taaksepäin katsottuna. Katkeamaton taaksepäin katsottuna. Ja Paavali
mitäs meillä on? Joo. Eikä Paavali ei sano, että jos sinä olet nyt suhteessa Jumalan kanssa, jos sinä olet vastannut kutsuun, niin sinulla välttämättä olisi edessä kirkastuminen, vaan kysymys on siitä, pysytkö sinä Kristuksessa vai et. Ja Paavali toimii Paavalilla perusteena, miksi me voidaan luottaa Jumalan lupauksiin. Kun me katsotaan niihin tyyppeihin, jotka on jo päässyt maaliin, katsotaan niitä vanhan testamentin pyhiä, katsotaan Daavidia, katsotaan Moosesta, katsotaan Stefanosta, niin se Jumalan lupaukset, se päti heihin. Heidät on kirkastettu. Ja jos me kestetään lujina, niin myös mekin päästään maaliin. Hän on uskollinen, hän tulee olemaan uskollinen myös meille. Kun me pysytään Kristuksessa, mikään ei voi ajaa meitä ulos sitä pelastuksesta. Jumala tekee sen, mitä hän tahtoo. Kukaan ei voi häntä vastustaa. Roomalaiskirje 8, 3:8 ja 3:9. Eikä kuolema, eikä elämä, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevat, ei voimat, ei korkeus, ei syvyys, eikä mikään luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Siellä on se meidän pelastus Kristuksessa. Meidät on ennalta määrätty siunauksiin. Toi on se meidän teksti. Mutta voidaan ottaa kysymyksiä ja ajatuksia vielä tuosta ennen kuin mennään näihin entäs muut, entäs tämä aiheet. Onko tästä ajatuksia vielä? Hyvä. Kello alkaa olemaan vähän ja niin otetaan siirrytään sitten tuohon entä kohtaan. Koska tämä on tämmöinen tosi laaja kokonaisuus, minkä ympärille niin kun tätä teologiaa rakennetaan, niin myös sitten me huomataan, että joitain pitää sitten purkaa, ehkä poistaa, että hei, entä tämä kohta, eikö tämä nyt puollakin sitä, että Eero, ehkä sun tulkinta on tämän tekstin kannalla mahdollinen, ehkä se on jopa paras tulkinta, mutta entä nämä muut, jotka tuntuu itse asiassa vahvistavan se, että Jumala ennalta määrää, ketkä yksilöt pelastuvat. Ja mä otin ihan muutaman esimerkin, jota käydään lyhyesti, tai missään tapauksessa tarpeeksi kattava läpikäynti, mutta semmoisia pieniä ajatuksia. Ja ensimmäisenä on elämän kirja. Miten Eero sä voit sanoa, että Jumala ei ennalta määrää ihmisiä pelastukseen, jos siellä sanotaan, että ennen maailmankaikkeuden alkua Eeronkin nimi on ollut elämän kirjassa? Eikö se tarkoita, että myös sitten se tarkoittaa sen, että minun valintani ei ole minun vapaa valintani, koska se on ollut siellä ennen maailmankaikkeuden alkua. Muualla Raamatussa vaikka sanotaan, että vaikka marttyyrien veri, niin sitä on vuodatettu maailmankaikkeuden alusta, mutta ei me ajatella, että se kaikki tapahtui siellä alussa, vaan sitä ehkä tapahtui niin kuin ajan mukaan. Ehkä me voitaisiin ajatella, että ehkä niitä nimiä elämänkirjaan on tullut sieltä maailmankaikkeuden alusta. Ehkä vähän tämmöinen dynaamisempi ajatus tuosta elämänkirjasta. Daavid sanoo, että älä pyyhi minun nimeä pois sinun elämänkirjasta. Daavid ainakin ajatteli, että se ehkä olisi mahdollista. No, ehkä Daavid oli väärässä. Ehkä se oli vaan Daavidin väärä mielipide, mikä tästä aiheesta. Mutta mitä sitten, jos vaikka se olisikin ollut siellä? Koska tieto ei aiheuta mitään. Tieto ei aiheuta mitään. Se, että Jumala tiesi, että Eero tulee uskoon, niin se ei tee siitä tapahtumasta välttämätöntä, se tekee siitä tapahtumasta pakollisen. Minä olisin voinut valita toisin, ja jos minä olisin valinnut toisin, niin Jumala olisi sen tiennyt, ja mun nimi ei olisi ollut siellä. Mutta se Eeron valinta tulee olemaan varma, kun Jumala sen tietää, mutta se ei ole pakollinen. Mä olisin voinut valita jommallakummalla toisella tavalla. Toisena on toi vihan ja laupeuden astiat, mitkä meillä löytyy sieltä Roomalaiskirja 9. Mitä sinä olet luotu sanomaan luojalle, että miksi teit minun tällaisen, enkä minä voi tehdä toista astiaa jaloon tarkoitukseen, toista epäjaloon tarkoitukseen, toinen vihan astia ja toinen laupeuden astia. Eikä tämä Eero kuvaa sitä, että Jumala tekee jotkut ihmiset, niin kuin Calvin sanoi, jotkut
on tai kohdusta asti on tehty tuhoon ja toinen taas pelastukseen. Ja menemättä, tuosta pitäisi pitää oma raamattotuntinsa koko roomalaiskirjan 9, että näkee sen koko logiikan ja argumentin, mikä siinä, millä Paavali etenee. Mutta Paavali vaikuttaisi puhuvan siitä, että Jumala voi käyttää meitä hänen pelastuksen tuomisessaan, millä tavalla hän haluaa. Ja se vaikuttaisi olettavan sen, että Jumala käyttää armossaan niitä, jotka uskoo. Ja hän voi käyttää sinua, jos sinä et usko, niin epäjalossa tarkoituksessa. Siinä on useampi vanhan testamentin lainaus. Ensimmäinen on se, minä armahdan, ketä minä armahdan. Sehän on siinä, kun Israelin kansa oli palvonut kultaista vasikkaa. Jumala sanoi, että mä tuhon ne kaikki. Ja sitten Mooses on se, että hei, että mä kuolen niiden puolesta. Anna mun kuolle heidän puolestaan. Ja sitten Jumala on silleen, että nyt sä tajusit se. Vähän ohjasi ehkä Moosesta siinä olemaan kansan välimiehenä. Ja sitten Jumala sanoi, että minä armahdan, ketä minä armahdan. Teksti vaikuttaa olettavan sen, että se ihmisen päätös on se, mikä ja Jumala päättää armahtaa niitä, jotka pyytää anteeksi ja uskoo. Ja Faaraan esimerkki on se, minä paadutankin, että minä paadutan. Mutta Faaraan esimerkissä Jumala sanoo sen muistaakseni luvussa 3, mä tuun paaduttamaan Faaraon. Ja vasta luvussa 9 se tapahtuu se paaduttaminen. Mooses menee sanomaan, päästä minun kansani vapaaksi. Faarao sanoo, että en päästä ja paaduttaa oman sydämensä. Tapahtuu uudelleen, en päästä, mun sydän tulee kovaksi, en päästä, mun sydän tulee kovaksi. Kunnes sitten vasta luvussa 9 Jumala sanoo, että Jumala kovettaa Faaraan sydämen. Minkä takia? No varmaan Faara olisi jo luopunut leikistä. Siinä on tullut niin paljon vitsauksia, että pitäkää tunkkinen ja lähtekää, ihan sama. Mutta Jumala on sillä, että joka leikkii ryhtyy, sen leikin kestäköön. Jumala ottaa sen mahdollisuuden tehdä parannus väliaikaisesti pois, jotta Jumala voi näyttää oman valtansa ja voimansa yli kaikkien Egyptin jumalia. Ja myöhemmin nähdään vaikka tuolla Tuomarien kirjassa, Joosuan kirjassa, missä puhutaan, että joo, me nähtiin, miten Jahve voitti Egyptin jumalat, Jahve on niin korkea, Egypti ei. Niin se toimi pelastavana toimintana se, että Jumala paadutti Faaraon sydämen. Ja siinä käydään sitten sitä, Faarao paaduttaa, Jumala paaduttaa. Ja ehkä Faaraolla oli mahdollisuus vielä senkin jälkeen tehdä parannus. Vihan ja laupeuden astiat tulee heti sen jälkeen. Ja Jumala, Paavali mainittee astia-vertauksen. Ja luultavasti siinä mennään Jeremia 18, missä Jumala vie Jeremian katsomaan, kun savenvalaaja tekee siellä tätä astiaa. Ja sitten se vähän savi potkii, niin kuin savi välillä potkii. Se ei tee ihan niin kuin mitä se savenvalaaja haluaa ja se menee pilalle. Ja sitten se savenvalaaja tekee uuden astian eri tarkoitukseen. Ja sitten Jumala on sillä, että hei Jeremia, enkö minä voi tehdä teille Israelin kansa niin kuin tuon savenvalaaja tekee tuolle savelle. Te Israel olette potkinut mua vastaan, te ette ole tehnyt sitä, mitä mä halusin. Mulla oli teille jalo tarkoitus. Teidän piti olla valona, teidän piti jakaa sitä elämää, palvella ihmisiä, mutta te palvotte Baalia, te ette tee asioita, mitä mä haluan. Teille tulee nyt ei-jalo tarkoitus. Mutta heti sen jälkeen sanotaan, että mutta jos te teette parannuksen, niin mä teen teistä astian jaloon tarkoitukseen. Tämä roomalaiskirjan teksti ei puhu siitä, miten Jumala valitsee jotkut pelastukseen ja jotkut ei, vaan siihen, miten Jumala saa päättää, miten hän käyttää ihmisiä siinä, kun hän tuo pelastusta maailmaan. Ja se tuntuu olevan se, mihin sitten Paavali päättyykin siellä roomalaisysissä. Syy, miksi juutalainen kansa oli päätynyt eroon niistä lupauksista, oli ollut se, että he eivät olleet uskoneet, vaan olleet perustaneet tekoihin. Ei se, että Jumala oli ennalta määrännyt heidät tuhoon. Ja kolmas ja viimeinen aihe on tämä Jumalan suvereenisuus. Jos Jumalalla on valta, jos Jumalalla on voima, Jumala tietää kaiken, niin miten se minun valintani valita Jumala
voi olla mitään muuta kuin Jumalan valitsemaa. Eikö vaan? Eikö mulla vaan näennäinen valinta, jos Jumala on suvereeni, Jumalalla on valta? Mutta kysymys on, että miten me nähdään Jumalan valta. Kysymys on, että Jumalahan voi valita kaiken. Kysymys on, onko Jumala päättänyt valita. Jos mulle tulee nyt käsky vanhimmistolta, että Eero, osta uudet tapetit, tapetoi seinät, voit päättää värin. Aha, mä sain vallan päättää värit. Tarkoittaako se, että mun nyt pomo tässä tilanteessa ei ole suvereeni, koska mä sain vallan päättää. Sanoit, että me päätämme, että sinä saat päättää. Ei. Jumala on edelleen suvereeni. Kysymys on, että onko Jumala suvereenisuudessaan päättänyt valita, että hän ei valitse minun valintaani, päätänkö uskoa vai en. Onko Jumala niin suvereeni, että hän voi antaa päätösvallan minulle, minun omasta uskon valinnastani. Ostanko minä sen lipun ja astun Kristuslentokoneeseen uskon kautta. Mun Jumala on niin suvereeni ja hän voi sanoa, että sinä saat päättää. Minä teen mitä minä haluan, minä päätän mitä minä päätän ja nyt minä päätän, että sinä saat itse valita. Se, että Jumalalla on valta, ei siis tarkoita, että Jumala ennalta määräisi minun valintani. Siinä semmoinen paketti ennalta määräämiseen. Opittiin, että ennalta määrääminen on Kristuskeskeinen. Jumala on ennalta määrännyt ne, jotka on Kristuksessa pelastukseen, siunauksiin. Ja Paavali näytti meille, miten nämä on toteutunut Vanhan testamentin pyhissä. He ovat päässeet jo perille. Ja tämä toimii vakuutuksena myös, että myös mekin tullaan pääsemään perille. Ja jos ennalta määrääminen nähdään Kristuskeskeisenä tai Kristuksessa oloon perustuvana, niin silloin tämä ongelma katoaa. Ja minä voin aidosti valita, olenko minä Kristuksessa vai en. Se ei ole vaan näin. Näyttää, että sä saat valita, mutta Jumala on päättänyt sun valinnan jo etukäteen. Jumala tietää sen, mutta hän ei valitse sitä, mitä mä valitsen. Mutta kiitos osallistumisesta. Vähän mentiin tässä asetta syvemmälle, raamatullinen ennalta määrääminen ja voidaan kyllä jatkaa keskustelua vielä tästä. Mutta saa myös lähteä kotiinkin, kello on aika paljon.